Kyllä siis muuten, jos kun tarvitsis elämäkin pistä siivota elämää. Se onkin sennen kasaa sitten. Siihen ei tarvi ihan turpolakki toimita ja ei siinä tuupista tulee rajan vasta, kuinka sitä pystyy imemään. Ja se raja on tullut vasta jo 15 vuotta sitten aina. Jokkeen saatana. Se jokkeen sitä, mutta meinasin. Mikä silloin se ajatus?